No niin, hyvää huomenta ja kello on 20, ei kun siis 1.55 on kello, eli 12 ja tässä on heräikö. Mitä voitaisiin tämän saan eilen lahjaksi, koska eilähän oli jouluaatto, eli jos tämä on siis 25. päiväkin. Siinä on joulukalenteri, mitä mä availin päivittäin. En ole sitäkään heittänyt roskikseen. Mut joo, mä näytän eka mikä mä sain. Ja sit mä kerron vähän mikä mä annoin joululahjaksi. Ja taustalla soi, jossa soi tämä Vain elämä CD. Ja se oli yksi mikä mä sain niinku joululahjaksi. Mutta katsotaan se, kun tuohon vähän pikkusen lisää valoa, niin varmaan näkyisikin jotain. No niin, olleen. Mutta tuossa näkyisi olevan tämmönen huppari. Sekä kyllä kokeilla, että onko se oikein koko vielä. Tämä on ihan todella siiskin näköinen huppuri. Siinä on alushousut. Kepsodentti, hammasharja, villasukat, näin ei ole ikinä liikaa. Niin kumminkin joka vuosi häviää pari kappaletta. Ja ei mulla ole kellekään ehkä kuin yksi. Niin kyllä näin ei ole ikinä liikaa. Näin saa aina kulla kyllä. Purukumia, tämmösi jotain longreksii, lahjakortti Hesburgeriin, kuusi, kolme kappaletta lahjakortteja, joka on se pikkusen kaikki maksanut kaikki lahja. Sitten muusi kikku 8 gigaa. Tuo oli mun kädilkä. Täällä oli ystävä 8 gigaa muski kortti. Sitten kuten sanoin, Vain elämää CD, joka soi nyt tuolla. Sitten sain tämmöskä joku tämmönen suklaa-asetelma. Ja se pieni lusikka tuossa keskellä ja tolleen. Siinä on neljä eri suklaata. Sittenkin työpaikka antoi herkkusipsiä. Ja sen geishan ja viinipullon. Punaista viiniä. Vilauttaa. Vuoropuolisella. Lukee tossa. Käydään joskään kommaisuksi selvästi, mutta tommonen todella laadukas pulla. Hyvä. Ja kyllä se antaa pari muutakin juttua, mutta mä onneksi kaikki vaan ne joululahjoissa. Niinkä nyt ei ole enää. Tää on annettu eteenpäin. Siinä oli pipari ja oli servekkiä, kynkkilää ja oli tämmönen samanlainen juuli ja niin poispäin. Sittenkin, mikä tulee yleensä joka vuosi, vatsalin tommonen sininen. Se tulee joka vuosi. Sittenkin, se ehkä mun paras lahja, minkä mä sain, niin on oottakas. Noni, löykää se. PlayStation 3. 500 gigabittiä. Tämmönen oli mun yksi joululahja. Kiitos erittäin paljon lahjan antajalle, koska tätäkin tuli tarpeeseen. Jos näin voi sanoa.
Ja sittenkin helmenä menin itselleni niin sanotusti tässä yhden joulupelin. Ai niin, tuolla on yksi sopraileri. Tuolla on yksi sopraileri vielä, joka sai. Niin, mä menin joskus kämän, niin okay, nyt käyn hakemassa senkin. No niin, eli Bad Company ja kakkonen ostin itselleni, koska jäi pikkuisen ylimääräistä rahaa, niin olisikohan kommonen peli. Mikä minä annoin joululahjaksi? Mä annoin niin isoveljille, mä annoin mekin kaikille kahvipaketin, koska mikä niinku ihan niin kahvipaketti, niin koska jokainen ihminen keittää käsissä musuus kahvia kokonaan, niin se on todella hyödyllinen. Sitten mun isoveljet saa kaksi leffalippua ja suklaalevyn. Sitten mun keskimmäinen, eli musta yksi vanhempi isoveli, sai niinku tämmösen lattiasuojan, johon yöpöydän pihkeessä alle tuolille. Että se tuoli naurataskaan lattiaa, vaska muovia. Semmoisen menin sit ostamaan. Sitten mä annoin kätilleni yhden kenkähyllykön. Sillekin taas mennä joku suklaarasia ja jotain muuta. Sitten mummille ja ukille mä annoin kynttilöitä, servettejä ja mikäköhän muuta mä niille nyt annoin. Niin glökiä. Glökiä, joo. Mummulle mä annoin kerran kastioita, kun hän niitä käyttää todella paljon. Ja en mä nyt paljon edes viittinyt ostaakaan. Niin kaikki semmoista tarpeellista, mikä nyt yleensä päivittäin tarvitaan. Kerran kastioita kahvia, vähän makeisia isoveljille ja leffa liputti meni ja niin, ei mä olis koskaan mikään semmoista hyödy tai semmoista ihan vaan tämmöistä perustarvikkeita, millä on aina kyllä olemaan käyttöä. Sellaista. Siinä näkyy minun lahjani. Ja vaikka nyt kerron suurin piirtein, mikä minä annoin. Yhteensä meni joku 100-150 euroa lahjoihin. Mä sain jollain 300 eurolla. Vai 400. Mut joo, mä rupeen tässä nyt vähän siivoilemaan huonetta, koska vähän menen sotkuseksi näin joulun alla. Ja sit on vielä pari päivää vapaata. Mutta me palaamme. Hei joo, see you!